keskitykseen. Siinä oli siinä keskityspaikkaa jo, mutta vähän hitaasti pallo tulee. Joten maita pitkin mennään seuraava. Keskitys tulee ja nyt on paikkaa. Onnistuuko Salpa viimeistelemään ja pikkuisen Lyyrä heittämään. Korkea pusku. Ja Siiko pysyy nyt pallossa kiinni. Mikkilä. On vahva pelaaja ja nyt pääsee pelaamaan 1-1 tuohon. Pieni tarjoilu ja sitten paitsi on 100 varma, kyllä se näin on. Selkeästi Kaija siltä siellä paitsion puolella on. Eteen napsahtaa tuosta. Ei ollut tuo tilanne. Peli käy. Salpa seuraava kertaa hyökkäys suuntaan. Tämä pitkäksi palloksi vasempaan laitaan Kaija siltä. Siirto nousee äkkiä ylös ja sitten mennään toista päätä kohti. Salpalla nyt ehkä viimeinen hyökkäysmahdollisuus. Mikä on ratkaisu? Matala pallo tulee kassamalla, mahdollisuus kääntää vielä, mutta kulmapotku on tästä tuloksena. Josua Salo tältä kaudelta. Nyt on tulossa toinen. Voittoa lähtivät tietysti luonnollisestikin tästä kamppailusta hakemaan. Ja alkoi näyttikin varsin hyvältä. Sitten näin pelin kuva muuttui Petrin punaisen kortin jälkeen. Pöysä Mettää päätyä kohti ja sieltä pääsee nyt vielä Kassamaa ajamaan boksiin sisään ja saa vielä jalka auki, syöttö tulee vielä ja laukaus, mutta pysähtyy matkalle ensimmäisiin metreihin, ei edelleen paine pysyy päällä. Jalkaakin vielä löytyy tuosta Salosen keskityksen jälkeen ja täytyy sanoa, että Salonen on kyllä tullut tähän otteluun vastaan.